Ei ne vaan joku, mut... Mä yritin äsken. Ne et yrittänyt. Okei. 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 Mitä kuulostit tuolta? En mä tiedä. Okei. Olisi vähän jotain... Jim Carrey haamulta. Okei. No niin, mä oon tässä. Mä Joo, näen. joo, hyvä, kyllä me nähdään. Me kutsuttiin sut siihen. Joo, tehdäänpä Jessikalle nyt portti, kun ei se osaa tulla. No mä jäin Jessica. tänne. Minne sä jäit? Dornokoliin. No miksi sä sinne jäit? Mä Mä jäin tänne vittu. Mä jäin kuuntelemaan teidän juttuja. Muut lähti baariin, niin Jessica jäi siellä sinne. Jes, Mä en- no mä niin, en- painatko? Ei näy sitä. Se on siinä sisällä. Kun minä katsoin, että onpa siellä efektit, mutta kaivossa vittu. No niin, nyt tuli. Klikkasin. Nyt, No nyt, hyvä. nyt. Nyt otetaan getofobu. Mikä? Getofobu. Mikä on ketofobu? No tuo mä jäin vittu. Keto. No niin. Keto-tofu. Jää. On pätki aivan vituust. Mä en nähnyt hetken mitään. Onneksi ei tullut silkkineitä. Vittu! Piim! Missä pitussa se hyönä on? Vitun hyena. Sieltä se tulee. Minä otin sen. Ei ottanut, mä otin sen. Aika hässäkkä, vaikka käytössä tapauudet mitään. Meikäläinen vaan chillailee ja painelee 3-4 läppää. Chill bro. Jessica lietso mua. Mä pullasin täältä pommeja! Yllättäen hei. Jessica. Tuuppa tänne. Apua! Mä kuolen! Pankin luokse, jos ei oo mitään. Ei oo mitään. No niin, rauhoitu. Ei oo mitään. Jessicalla on 20 pinnaa hapet, ei oo mitään. No niin! Onko minä olisin voinut tehdä? Niin positiivisuus ei nyt hirveesti auttanut. Ei, mutta ei. Se että mä sen rauhoisen se auttaa kummusta. Minä en tykkää tosta Dark Fusesta. Mikä? Tuo Dark Fuse. Nää on kaikki tää Dark Fuse. Okei. Minä en tykkää tästä Dark Fusesta. Se on ikävä. Tehdään noita Hieman- ihania pommeja. Hieman ikäinen. Todella ikävä. Kyllä itse asiassa. Oot sä ihan kunnossa, kun sä oot ollut niin hiljaa. On, minä keskityn lyömään. Iskee! Nyt. Iske. Tänne päin. Oh, Jessica, tuu tänne päin jo. Bro, isän Jessica, Wilderneck. minä tulin! ah. Ei luoja. Vaihtelkää! Miten? Iske, älä kuole. Lightning boltteja tulee läpi. Lightning boltteja tulee läpi, niin se johtuu siitä. Iske. Kuuluu vallan. Mikä sellainen on? Oli se viimeinen apua. Nyt menee vittu ihan minne sattuu nämä vittu. Olitko se Jessica? Joo. Apua. Mä kuolen. En kuole. Ei tässä oo mikään hätää ikinä ollut. Ah. No kun... Minä en ymmärrä niinku mitä te niinku hätäilette kun... Minä vaan olen Mä pyörään kuolen! nuukun metrin ja ei oo mitään hätää ikinä. Se on, ehkä sen takia ei oo ikinä hätää, kun se pysyy rauhallisena tässä tilanteessa. Ei rupea hätäilemään. Kun sekin, että kun tää ei oo ensimmäinen kerta mitä sä teet, eikä tiedä mitä täällä tapahtuu. Niin. No mutta kun... Jessica nauraa. Olit se Jessica äsken? En. No, Miten sä oikein luulet? No kun sä Eikä olit niin Jessica. kaukana. Ai Jessica kuolesi johonkin, no eikä. Niin. Älä höpötä. Mä kuulen väistelen. Hyvä.
Ai, nyt menkää siitä. Nyt menkää siitä! Apua. Senkin korstosi! Mene muualle! Senkin huligaani. Se... Mitä se meni hyvin? No en nyt tiedä. Se on hyvä, että viimeinen menee hyvin. No mutta ei kuoltu. Ei. Mä jäin nyt jumiin tänne. Missä sä Mä oon jumissa. Missä? No tänne minne mä piti Ei saatana. Oota, ei. Sieltä. Iski sieltä. Saat sä iskettyä sieltä? Ei, on liian kaukana. No niin. Mä kuolen tähän. No niin. Mä en kyllä käsitä, miten sä vittu jäit jupiin. Onneksi tuossa seuraavassa bossissa käytännössä meiltä ei vaadita ihan hirveästi. Niin. Oho. Suoraan sitten siihen. Miten sä kuolit? Semmoiseen siniseen lätäkkään. Hmm. Apua. Vittu kun meissä on toi akro. Niin. Mä kuolin. No niin, sieltä tulee. Ole valmiina! Antaa tän meidän varriorri iskee ekana. Apua! Täällä! Meni tänne. Täällä! Minä kuolen! Vittu! Minä en kerennyt pois! Kaikki on tuolla. Mennään katsoa, jos me saatais otettua meille vaikka tuolta tommonen. Mhm. Älä kuuma. Apua! Vittu, iske! Ai. Saatana! Siis ei tästä tuu mitään. Ei. Nyt mennään keskelle. Joo. Vai onko sulla joku idea? Joo. Ei siitä mennä. Aha. Minä en kyllä tule siitä. Ja sitten kun me tullaan tänne, niin kaikki häviää ja Niin. kohta me kuollaan tänne. Minun kimpussa on tässä. Sehän lenti. Mitä? Ai se olikin... Se on oma! Ovea säikäin. Nyt tulee joku tähän. Mistä? Tää! Kun paniikki. Mitä Reino? No niin, meillä on tuo varjori tossa, niin meillä ei ole mitään hätää. Mä äsken joku kysyi tuolla, että miten menee täällä marketilla, mä laitoin, että meillä on Pelktorok. Niin se laittoi, lol, I'm just a fat muscle tank. No tuo ansiosta me ollaan kyllä elossa tässä. Niin. Ai vittu. Ja saa vaan hei voittaa tää. Hei, se on taas tossa. Apua! Kylläpä se nyt yrittää. No Se niin. on toinen. Niin jo. Ne nyt yrittää joka suunnasta tulla. Mm. Nyt me jättiin tähän. Hei, meissäkö voitetaan? Ehkä. Nyt menee kyllä tiukille. Jee!